Itä-Suomen yliopistossa tänään meillä on tähän potilasturvallisuuden seminaarisarjaan ilo ja kunnia saada puhujaksi dosentti Antti Malmivaara THL:stä. Antilla on pitkä tausta terveydenhuollon menetelmien arvioinnissa. Antti on peruskoulutukseltaan fysiatrian erikoislääkäri, mutta työskennellyt viimeiset 20 vuotta ainakin suunnilleen terveydenhuollon menetelmien arvioinnin piirissä. Aikanaan Finnohtan ylilääkärinä THL:ssä ja nykyään CHESSin, eli onko se terveystaloustieteen, terveys- ja sosiaalitalouden yksikön ylilääkärinä. Antti on kiertänyt pitkään puhumassa arkivaikuttavuudesta muuallakin ja saatiin hänet tännekin puhumaan. Ole hyvä, Antti. Kiitos Risto. Ilmeisesti mikki toimii, että kuuluu sinne ihan hyvin. Jo suuret kiitokset, on ilo tulla puhumaan tästä aiheesta tänne Kuopioon ja aloitetaan vähän tässä ensin testaan, että kuuluuko mun ääni, että jos mä puhun täältä, niin kuuluuko silti. Hyvä. Sanokaa, jos on ongelma siinä. Tässä on mun sidonnaisuuteni. Tämä on tämän esitelmän sisältö. Ensin aiheesta oikeat asiat oikein ja sitten arkivaikuttavuuden lääketieteestä yleisesti ja siihen käsitteeseen liittyvästä osaamisesta, näyttöön perustuvasta lääketieteestä, laadusta ja hoitoketjuista, vertaiskehittämisestä ja sitten vaikuttavuustutkimuksista, satunnaistetuista kokeista ja vertaiskontrolloiduista kokeista, josta tämä jälkimmäinen Benchmarking Control Trial on uusi käsite ja sitten johtopäätökset. Tämä on Sir Muir Grain 10 vuotta sitten julkaistusta kirjasta ja hänen esitelmistään koski evidence-based healthcare, siis ei evidence-based medicine, vaan evidence-based healthcare. Eli miten terveydenhuolto voi olla näyttöön perustuva. Ja siinä on tavoitteena koko ajan pyrkiä kohti korkeamman arvon terveydenhuoltoa. Ja se arvo tarkoittaa vaikuttavuutta ja kustannusvaikuttavuutta, erityisesti kustannusvaikuttavuutta. Ja keinoina on parempi voimavarojen suuntaaminen ja sitten parempi voimavarojen käyttö. Ja tämä on se slogan, joka sopisi mihin tahansa inhimillisen toimintaa, että tehdäänkö me oikeita asioita. Ja terveydenhuollossa se tarkoittaa, että suunnataan voimavarat erikoisalojen tai potilasryhmien välillä ja sisällä sinne, mistä eniten on potilas saamassa hyötyä. Ja sitten kun tehdään oikeita asioita, niin tehdään oikein niin, että laadukkaasti, niin että se hyöty olisi mahdollisimman hyvä ja haitta mahdollisimman pieni. Tämä arkivaikuttavuuden lääketiedekäsitteen taustana on se, että kaikki mitä me tehdään, tämäkin kun täällä ollaan, niin tehdään sen vuoksi, että tavanomaisissa olosuhteissa potilaat saisi hyvää hoitoa ja sitten tavallinen väestö saisi hyvää terveyden edistämistä ja muuta terveys- ja sosiaalitalouden tarjoamia palveluita. Ja miksi käsite arkivaikuttavuuden lääketiede? Tässä siltä kannalta, että meillä on satunnaistetut kokeet ollut ja on edelleen selvästi luotettavin menetelmä selvitettäessä toimenpiteiden vaikuttavuutta, mutta nämä satunnaistetut kokeet kuitenkin omaa joitakin heikkouksia, eli vaikuttavuus niissä yleensä on parempi kuin tavanomaisissa terveydenhuollon olosuhteissa. Ja kun nekin tehdään tavanomaista potilashoitoa varten, niin sen tiedon siirtäminen edellyttää sitten subjektiivista arviota, että ei ole menetelmää, jolla voidaan sitten se siirtää käytäntöön, että mitä se merkitsee tavallisessa arjessa. Ja lisäksi kun usein on kyse koko hoitoketjuista, niin nämä satunnaistetut tutkimukset ei pysty
yleistettävästi arvioimaan koko hoitoketjun toimintaa, joka sitten usein on se tärkein asia, varsinkin mutkikkaammissa terveydenhuollon ongelmissa. Lääketieteen sanankirjassa on tällainen määritelmä arkivaikuttavuuden lääketieteestä. Periaatteet ja käytännöt, joilla pyritään mahdollisimman suureen vaikuttavuuteen tavanomaisissa terveydenhuollon oloissa hyödyntämällä kliinistä osaamista, näyttöön perustuvaa lääketiedettä, toiminnan kirjaamista ja laadun edistämistä sekä vertaiskehittämistä. Ja tämä sama on sitten tämmöisen pyramidin muodossa, eli osaaminen on kaiken vaikuttavuuden, kustannusvaikuttavuuden, tasa-arvoisen hoidon perusta. Näyttöön perustuva lääketiede tuo siihen uusimman tutkimustiedon käyttöön laadukkaista, tuoreista järjestelmällistä katsauksista ja satunnaistetuista tutkimuksista. Mutta jotta me tietäisimme, että miten sitten suoriudutaan arjessa, niin me tarvitaan tätä dokumentaatiota, laadun arviointia, josta hieman myöhemmin lisää. Ja ainoa vertailutapa arjessa samassa ajassa on samankaltaisia potilaita hoitavien yksikköjen välillä. Me tarvitaan aina vertailuryhmä, esimerkiksi lonkkamurtumapotilaat paikassa A, paikassa B tai akuutit sydäninfarktit ja niiden välillä se vertaileminen. On mielenkiintoista, että tämä Porter Harvardista niin on myös taloustieteilijöinä päätynyt siihen, että vertailussa täytyy aina olla vertailukelpoiset potilasryhmät, että medisiinasta ei niin kuin päästä tässä eroon. Perusterveydenhuollossa ne voi olla tiettyjä potilasryhmiä, että siinä voi olla heterogeenisyyttä enemmän sen vuoksi, että se usein on niin kuin ainoa tapa sitä vertailua tehdä. Epätasa-arvo on hyvin tärkeä asia tämän vaikuttavuuden, kustannusvaikuttavuuden ohella. Ja mä määrittelen sen niin, että vaikuttavaksi osoitetuissa hoidossa niin kaikki henkilöt ei pääsekään yhtä lailla hoitoon tai saa yhtä laadukasta hoitoa. Ja tässä on haavoittuvia ihmisryhmiä lueteltu, miten he voivat määrittyä, varmaan jotakin muitakin on. Tämä on yhdestä tieteellisestä artikkelista, mä olen tämän ottanut. Ja toistuvasti tutkimustieto osoittaa, että haavoittuvien ihmisryhmien pääsy palveluihin, hoidon laatu on keskimääräistä heikompaa. Eli mä puhun myöskin tuosta epätasa-arvosta. Ja mä aloitan sitten tästä kaiken perustasta, eli osaamisesta. Ja on osoitettu, että vaikuttavuus on tavanomaisissa terveydenhuollon oloissa vaatimattomampi kuin useimmissa kokeellisissa tutkimuksissa, johtuen yksinkertaisesti siitä, että kokeellisissa tutkimuksissa valikoidaan potilasryhmät, jotka mahdollisimman hyvin hyötyisivät, ja sitten toisaalta on erittäin kokeneet, osaavat ammattilaiset antamassa tätä hoitoa. Osaamisen merkitys näkyy myös siinä, että hoitosuosituksia, jos katsotte, niin tämä ABCD-kirjain näkyy siellä täällä, mutta ei läheskään kaikissa, esimerkiksi tärkeissäkään väittämissä. Ja silloin tarvitaan näiden ryhmän asiantuntijoiden harkintaa. Puhumattakaan sitten siitä, että käytännön hoitotilanteissa, jotka on lähes aina niin kuin jollain lailla kompleksisempia kuin oppikirjaohjeet, niin ei ole olemassa ohjeistoa eikä ole mahdollistakaan saada ohjeistoa, vaan osaamista tarvitaan. Myös epätasa-arvon vähentämisessä tarvitaan osaamista. Et esimerkiksi kulttuuriset erot voi vaikuttaa hoitoon sitoutumiseen, hoidon hyväksyttävyys voi vaihdella. Näistä on hyvä olla tietoa ja kykyä niin kuin asettua tämän potilaan, jollain lailla ymmärtää potilaan tilannetta ja sitä kautta niin myötävaikuttaa tämmöisiin asioihin. Ja näyttöä, että siihen voidaan vaikuttaa.
Tämä on minusta erinomainen. Tämä valitettavasti ei näy, kun tuolla on tuo Lynxin yläpalkki, mutta tämä on CanMeds viitekehys, joka on 90-luvun alulta Kanadassa luotu tämmöinen osaamisen viitekehys lääkäreille alun perin, mutta käytetty ymmärtääkseni menestyksellä myös muissa terveydenhuoltoalan ammattiryhmissä. Ja niin kuin näette, niin siellä on lääketieteellinen osaaminen siinä keskiössä, mutta sitten on 6 terälehtiä vielä ulkopuolelle, jotka hyvin havainnollistaa sitä, että toki tarvitaan kommunikaatiokykyä, tarvitaan kollaboraatiokykyä muiden ammattiryhmien kesken, johtamiskykyä, tarvitaan terveyden edistämisen kykyä, tutkijan kykyä pystyä arvioimaan tutkimustietoa itsenäisesti ja sitten ammattimaista käyttäytymistä ja asennetta. Tässä on Litmanen ja kumppanit ja Kristiina Patja erityisesti siellä Lääkäriliitossa edistänyt tätä CanMeds-viitekehyksen käyttöä ja tässä on suomeksi näitä termejä ja sitten hirmu mielenkiintoinen 4 vuotta sitten julkaistu artikkeli, jossa näette ylimpänä, ja siinä on kysymys nyt lääketieteellisestä osaamisesta, että miten ortopedit, psykiatrit, radiologit, sisätautilääkärit, yleislääkärit ja sitten erikoistumattomat lääkärit niin arvioi sen osaamisen tarpeensa, työssä vaadittavan osaamisen hyvin korkealle, siis 1–7 skaalaa, niin pitkälti yli 6, ja kuinka sitten saatu koulutus ja tuki on vain 5 luokkaa. Eli siinä on suuri ero koetussa koulutuksessa, tuessa ja tässä koetussa vaadittavassa osaamisessa. Vuorovaikutustaitojen kohdalla niin ero on vielä suurempi. Ja sitten jos mennään johtamistaitoihin, jota sekin on arvioitu 5,5 luokkaa olevaksi tarve siihen johtamiskoulutukseen, niin se on sitten alle 4 koettu saatu koulutus tai tuki, eli selvästi tuntuu olevan tarvetta, koettua tarvetta saada lisää osaamista. No menen näyttöön perustuvaan lääketieteeseen, jonka näen, että sen merkitys on siinä, että järjestelmällisesti niin pyritään hyödyntämään uutta tutkimustietoa käytännön työssä ja erityisesti satunnaistetuista tutkimuksista ja järjestelmällisistä katsauksista, myös terveydenhuollon menetelmäraporteista, kuten halokatsauksista, käypähoitosuosituksista. Ja näytön hierarkia tässä näyttöön perustuvasta lääketieteessä näyttää tältä, eli siellä ylimpänä on nämä satunnaistetut vaikuttavuustutkimukset, jotka on siis ylivoimaisia kiistattomasti luotettavuudeltaan vaikuttavuuden osoittajana, ja sitten meta-analyysejä tai järjestelmällisiä katsauksia näistä satunnaistetuista tutkimuksista. Mä itse olen aika paljon ollut tekemässä näitä Cochrane-katsauksia ja muita järjestelmällisiä ja olen kirjoittanut hiljan oman näkemykseni, jossa on arvioinut tällaista paljon käytettyä grade-menetelmää. Mun näkemys on se, että ne vanhat tieteellisen tutkimuksen periaatteet tässäkin riittää. Ei tarvita 8 kriteeriä, vaan riittää 3 kriteeriä. Eli kunkin alkuperäistutkimuksen pätevyys ja sitten toistettavuus. Eli että kun tehdään samaa tutkimuskysymystä, selvitetään, että se on riittävän samankaltainen se asetelma, niin tuleeko samankaltaisia tuloksia. Ja sitten 3. asia, julkaisuharha. Et silloin kun ei katsota yksittäisiä, nämähän riittäisi yksittäiselle tutkimukselle jo noin 2, mutta järjestelmällisessä katsauksessa pitää varmistaa, että kaikki tutkimukset on siellä. Ja kun tiedetään, että negatiivisia tuloksia jätetään paljon julkaisematta erilaisista syistä, niin se voi tuoda harhan sitten siihen kokonaisnäkemykseen jonkun toimenpiteen vaikuttavuudesta. Ja mä oon tullut siihen tulokseen, että tasokkaimpien tutkimuksen tuottamaan tietoon tulisi panostaa se arvio, tulkinta perustaa siihen.
Et valitettavasti aika usein näkyy, että järjestelmällisissä katsauksissa arvioidaan yksittäisten tutkimusten laatu, mutta meta-analyysiin sisällytetään myöskin heikkolaatuiset tutkimukset. Mun mielestä se ei ole hyväksyttävää, vaan meta-analyysiin pitäisi sisällyttää parhaat tutkimukset ja mahdollisesti sitten tehdä jotain lisäanalyysejä, jos edes siinä. Näyttöön perustuva lääketiede ei ole epätasa-arvokysymyksiä paljon selvittänyt ja oikeastaan lähtökohtaisesti ne jää usein selvittämättä, koska satunnaistetuista tutkimuksista suljetaan pois haavoittuviin ryhmiin kuuluvia potilaita useinkin. Consort-suositukset satunnaistetun tutkimuksen raportoinnista ei edelleenkään sisällä edes mainintaa eriarvoisuudesta ja ainoastaan noin 100 Cochrane katsauksista on arvioitu erikseen vaikuttavuutta erilaisissa haavoittuvissa ihmisryhmissä. Nyt on 2012 julkaistu sitten suositukset heikoimpien ihmisryhmien sisällyttämisestä järjestelmällisiin katsauksiin, niin sanotut Prisma-suositukset, Extension to, mikä se nyt olikaan, haavoittuva ihmisryhmä. Hassua, nyt mulla tuli oikosulku, mutta joka tapauksessa tällainen on julkaistu 2012. Hoitosuositukset ei meillä eikä muualla huomioi erikseen heikoimmassa asemassa olevia potilasryhmiä. Ja sitten kansainvälinen hoitosuositusten arviointimenetelmä AGRI ei sisällä edes mainintaa näistä potilasryhmistä. Se on disadvantaged patient groups. On haavoittuvassa asemassa olevat. No niin, mä menen sitten näyttöön perustuvaan lääketieteeseen ja siinä satunnaistettuihin kokeisiin. Ja ensimmäinen kysymys on satunnaistetuissa kokeissa, että voiko ylipäätään parhaimmillaan ideaalioloissa joku hoito vaikuttaa. Puhutaan tehosta suomen kielellä. Runsas vuosi sitten julkaistiin polven nivelkierukan repeämän kirurgisesta hoidosta lumekirurgiaan verrattuna tutkimus, joka oli tällainen ideaaliolosuhteissa tehty tutkimus ajatuksella, että jos tässä ei tule tehoa, kun juuri pelkkään nivelkierukka repeämään kohdistettiin tämä hoito, ei ollut artroosia vielä polvessa, että jos ei tässä kokeneilla kirurgeilla toimi, niin sitten on vaikea ajatella, että ylipäätään toimisi. Ja tässä on päätulosmittarina, joka on validoitu juuri tälle polven nivelkierukkarepeämälle tulokset, ja kun tuo pieni ero alkutilanteessa vielä huomioitiin analyysissä, niin ei mitään eroa ryhmien välillä, ei myöskään parissakymmenessä muussakaan tulosmuuttujassa. Tässä on kyseessä maailman toiseksi tavallisin kirurginen toimenpide. Kaihikirurgia on tavallisin, ja silloin jos on selvä kaihi ja ihmisellä on näkö heikentynyt, niin vaikuttavuus on täysin selvä jo ilman satunnaistettua tutkimustakaan ennen jälkiasetelmassa, jos on selvä tapaus. Mutta tämä toiseksi tavallisin, jota tehdään Amerikassa ehkä 700 000 vuodessa, tämän kaltaisia $4 miljardilla, niin tämän meidän tutkimuksen mukaan ja sitten vielä siihen liitettynä aiemmat tutkimukset, jotka on tutkinut lievässä polven nivelrikossa tätä samaa asiaa ja sitten on jotakin muita tutkimuksia, niin ei vaikuttavuutta. On mielenkiintoista nähdä, että miten tällainen tulos sitten menee läpi ja käytäntöön, että Suomessa on vaihtelevaa ollut tämän lyhyen seuranta-ajan vuoden aikana, mutta Amerikassa on herättänyt voimakasta vastustusta. Tässä on suuria intressejä jollakin ryhmillä mukana. Ja ehkä voisi sanoa, että tässä tulee esiin semmoinen fundamentaalinen ero tämmöisen markkinatalouden ja sitten terveydenhuollon toiminnan välillä. Tämähän on erinomaista bisnestä, että tämä varmaan olisi markkinatalouden voimakkaiden kannattajien mielestä niin erittäin suositeltavaa toimintaa. Mä en ole päässyt esittämään sitä kysymystä kylläkään, että entäs jos ei ole ollenkaan vaikuttavuutta.
Eli sillä lailla terveydenhuolto poikkeaa tästä tavanomaisesta tavarabisneksestä tai muusta bisneksestä, palvelubisneksestä, jonka päämäärä ei ole samalla lailla tämä potilaalle tai asiakkaalle tuleva hyvä kuin tässä. No sitten on vaikuttavuus rutiiniolosuhteissa kysymys, eli jos satunnaistetaan ihan tavallisia potilaita, niin kuin tässä akuutteja selkäkipupotilaita 20 vuotta sitten julkaistussa tutkimuksessa, joko immobilisaation eli vuodenlepoon tai sitten mobilisaation eli välittömästi alkaneeseen selän taivutteluun kivun sallimissa rajoissa, mutta ahkerasti, toistuvasti, tai sitten ei kumpaakaan näistä, vaan pelkkään pyrkimykseen noudattaa tavanomaisia aktiviteetteja, joka annettiin ohjeeksi myös näille kahdelle ryhmälle. Ja tässä näkyy sitten päätulosmuuttujan tulokset, eli kivun kohdalla, niin nämä selän taivuttelua tehneet potilaat niin oli kipeimmät 3 viikon kohdalla, mutta merkitsevästi eniten kipuja vuodeleporyhmässä, vähiten sitten tässä, joka ei sen enempää ollut vuodelevossa kuin tehnyt tätä selän liikehoitoakaan, niin se oli paras. Ja erityisesti sitten sairauslomien kohdalla, jossa vuodeleporyhmässä 9 päivää ja 4,5 päivää sairauslomaa sitten tässä tavanomaisen aktiviteetin ryhmässä. Tämä julkaistiin 2 kuukautta sen jälkeen, kun Amerikan FINOHTA antoi suositukset, että 2-4 päivää vuodelepoa on oikea akuutissa alaselkäkivussa. Sitten niin sekä Amerikoissa että muualla niin ne suositukset on ollut vuodelevon välttäminen ja meilläkin siitä alkaen, kun tämä on julkaistu. Ja mielenkiintoista on se, että tässä tapauksessa niin tämä viesti on mennyt perille läpi maailman. Tuossa polven nivelkierukkatutkimuksessa niin ei näytä niin tapahtuvan, että siinä on niin suuret muut intressit kuin nämä potilaan saaman vaikuttavan hoidon intressit kyseessä. Ja tässä taas ei ole niin kuin ketään, tämmöinen tulos on tavallaan kaikkien hyväksi, että se on potilaan hyväksi, se on yhteiskunnan hyväksi, säästyy rahoja, potilas toipuu nopeammin. Että näissä näyttää siltä, että tämänkaltaiset niin kuin medisiinan ulkopuoliset tekijät jopa tällaisessa niin kuin korkeatasoisessa satunnaistetuissa tutkimuksessa voi määrätä sen, että otetaanko se todesta se tulos vai eikö oteta. Sitten tuun tähän 3. tasoon, eli suoriutumiseen arjessa, eli laatuun. Ja mä ajattelen näin, että nyt kun 90-luvun alusta on näyttöön perustuva lääketiede, niin saanut valtavasti hyvää aikaan. 75 satunnaistettua tutkimusta keskimäärin julkaistaan päivittäin medisiinassa, 11 järjestelmällistä katsausta, ja tämä on 2010 julkaistun tutkimuksen mukaan. Niin meidän ongelma ei ole pieni mielestäni, eli kun se ongelma ei ole mun mielestäni pieni, kun me ei tiedetä juuri mitään, voi kärjestään sanoa siitä, että mikä on sitten tavallisen potilaan saama hoidon vaikuttavuus ja miten potilas voi sen jälkeen, kun hän on kotiutunut sairaalasta. Meillä on tällaista tietoa tavattoman vähän käytössä ja kuitenkin kaikki mitä me tehdään ihan meidän opiskelun ensipäiviltä alkaen, niin mun ymmärtääkseni tähtää siihen, että tavanomainen potilas hyötyisi. Ei myöskään näitä kokeita tehdä tietenkään koehenkilöitä varten, vaan sen takia, että siitä tulisi hyötyä tavallisille potilaille. Valtakunnalliset hallinnolliset rekisterit ja niiden yhdistämiset voi mahdollistaa tämän seurannan läpi hoitoketjun, mutta sitten kliiniset rekisterit on siinä suhteessa ylivoimaisia, että niissä saadaan myös tietoa taudin vaikeusasteesta, alkutilanteesta ja sitten diagnostiikasta, toimenpiteistä ja potilaan toimintakyvystä. Sähköiset sairauskertomusjärjestelmät luo mahdollisuuden parantaa laatua, mutta sairauskohtaiset määrittelyt ja luokittelut täytyy tehdä
tutkijoiden ja kliinikkojen yhteistyönä. Niin kuin mä sanoin, niin minun mielestäni niin medisiinasta ei päästä eroon. Ei ole mitään yleisreseptiä, vaan täytyy tautiryhmittäin arvioida. Ja se on iso työ, joka vaatii sitten riittävät voimavarat. Ja näen asian niin, että myöskin tämä epätasa-arvo tulisi systemaattisesti huomioida laadun edistämishankkeissa ja silloin kun rekisteröidään potilaiden hoitoa. Et esimerkiksi South London Stroke-rekisterissä niin tulokset näyttää parantuvan kovasti, mutta erot sosioekonomisten ryhmien välillä edelleen suuria. Perfect-hanke on yksi, jolla on seurattu useita tautiryhmiä ja meillä oli joku vuosi sitten Lääkärilehdessä tällainen artikkeli, jossa kertoi siitä, että miten sitten nämä Perfect-hankkeen tiedot niin osoittamaan lonkkamurtuman hoitosuositusten toteutumista ja näytän yhden kuvan tästä. Eli yli 2 päivää odotusaikaa hauraalla vanhuksilla niin tutkimusten mukaan hoito johtaa huonompaan lopputulokseen. Ja tässä näkyy, että kuinka eri sairaaloissa, että kuinka pitkä se odotusaika on ollut, kuinka monella prosentilla potilaista. Ja Jorvin sairaalassa se on ollut 2%, että se on pienin, mutta että jossakin se on lähes 30% vanhuksista niin odottaa yli 2 vuorokautta. Että tässä on hyvin suuri ero ja näissä on usein aika isoja eroja näissä suoriutumisarvioissa eri sairaaloiden ja myös eri sairaanhoitopiirien välillä. Ilkka Kunnamon jo 15 vuoden takainen tämmöinen vuo siitä, että miten alkuperäistutkimuksista päädytään talon tapaan on mun mielestä erinomaisen hyvä edelleenkin. Eli hoitosuosituksista niin alueellisen hoito-ohjelman luomiseen ja sitten toimintatapaan kussakin hoitoyksikössä. Ja tässä on esimerkki lonkkamurtumapotilaan hoitoketjusta Pirkanmaan sairaanhoitopiirissä, eli sujuvoittaa, nopeuttaa hoitoprosessia, varmistaa, että se kuntoutus jatkuu sitten, ja varhainen mobilisaatio sitten terveyskeskussairaalassa, parantaa tiedonkulkua, yhtenäistää informaatiota, sitten nopeat konsultaatiokanavat. Mä ajattelen, että silloin kun on kyse tällaisista monimutkaisista hoitoprosesseista, niin yksittäisellä lääkärillä tai hoitajalla tai kenelläkään niin ei ole mitään mahdollisuutta niin luoda tämänkaltaisia järjestelmiä, jos ei niin kuin organisaatioiden johto tue tätä toimintaa ja mielellään resurssoi, että näkee, että tätä tehdään niin kuin vapaaehtoistyönä, mutta että tämä olisi nähdäkseni semmoista sairaaloiden organisaatioiden johdon niin kuin, myötävaikutusta edellyttävää asiaa ja sellaista työtä, joka todella tuottaa sitä vaikuttavuutta ja kustannusvaikuttavuutta. Tuun sitten tähän vertaiskehittämiseen. Eli tarvitaan yhtenäistä tietoa potilaiden ominaisuuksista, toimenpiteistä, hoitotuloksesta, jotta voitaisiin myös tehdä vertailua hoitoyksiköiden välillä. Ja mikäli mahdollista, kaikki tärkeät potilaslähtöiset tulosmittarit tulisi sisällyttää arviointiin. Ja tällä lailla organisaatiot voi oppia myöskin toisiltaan paremmin, voivat kommunikoida paremmin keskenään. Ja näitä hallinnollisia rekistereitä tarvitaan, mutta me tarvitaan todella myös näitä kliinisiä rekistereitä. Ja sote-uudistuksessa yksi tärkeä asia mielestäni on se, että tulee mahdollisuus tämmöiseen vertaiskehittämiseen. Parempi mahdollisuus kuin tänä päivänä. Ja jälleen kerran, että nämä haavoittuvassa asemassa olevat ryhmät tulee huomioida erikseen. Sitten minulla on esimerkki vertaiskehittämisestä. Perfect-hanke hyödyntää useita eri hallinnollisia rekistereitä, jotta yksilötasolla voitaisiin seurata potilasta. Ja tuotetaan perusraportteja vuosittain ja sitten tehdään tutkimustyötä.
Tässä sitten terveysongelmat, joista muistisairaudet on vasta alkamassa ja kaularankakirurgiakin vielä alkuvaiheissaan. Mutta tässä esimerkki, minkälaista tietoa voidaan saada. Tässä on sairaala A lonkkamurtuman jälkeen vaaka-akselilla päivät 10-365 päivää ja keltainen alue kotonaoloalue. Ja näette, että tuolla niin ehkä semmoinen 15 päivää, 15% 10 päivän kohdalla niin potilaista kotiin. Ja tässä toisessa sairaalassa niin samaa luokkaa tämä kotiin pääsy, mutta tässä jälkimmäisessä on luotu tällainen tehokas kuntoutusjärjestelmä ja se on huomattavasti nopeampi tämä ja nopeampi ja 15% parempaan kotiutumiseen johtava tämä prosessi. Eli vaikuttavuutta tulee rutkasti enemmän ja tässä ei esimerkiksi ortopedit voi millään parantaa tätä vaikuttavuutta, vaikka kuinka paljon paremmin leikkaisivat. Pikemminkin näyttää siltä, että se on aika tasalaatusta. Stabilointi onnistuu ja sitten se, että miten potilaan käy, niin se ratkeaa pikemminkin sitten sen ortopedisen hoidon jälkeen. On julkaistu tästä Perfectista tämmöinen Open Access supplementti Annals of Medicineissa. Roine-Riston kanssa kirjoitettiin tästä hoidon arkivaikuttavuuden seurannasta ja edistämisestä. Näköjään pari vuotta vierähtänyt siitä mielestäni ihan äskettäin ilmestyneestä artikkelista. Risto on tämän arkivaikuttavuuden edistämisen uranuurtaja Suomessa. Hän on toistakymmentä vuotta järjestelmällisesti kerännyt tietoa 15D-mittarilla, eli yleiseen terveyteen liittyvään elämänlaatuun liittyvällä mittarilla. Ja tässä on yhdestä Risto ja kumppanien tutkimuksesta esimerkki. Eli tässä on yksin tullessa masennuspotilaiden ja kohdun poistoon tulleiden potilaiden jälkimmäinen on sininen viiva. Ja mitä lähempänä oikealla, niin sitä lähempänä niin kuin hyvää tai täydellistä terveyteen liittyvää elämänlaatua. Ja näette, tai tästä voi ensinnäkin todeta, että tämä sininen viiva kertoo, että näillä kohdunpoistoleikkaukseen tulevilla potilailla elämänlaatu on merkittävästi alentunut, niin kuin nyt voi kuvitella. Mutta sitten masennuspotilailla niin se on vielä valtavan paljon enemmän alentunut. Eli siinä on todella suuri ero. Yleensä katsotaan, että se resurssia pitäisi erityisesti suunnata sinne, missä on sitä terveyden alenemaa enemmän. Että se on tullut useissa tutkimuksissa, myöskin väestö on katsoo, että näin pitäisi toimia. Viime lokakuun lopulla professori Erkki Isometsä, hän on Helsingin yliopiston psykiatrian professori, niin hänelle myönnettiin Nordiska Medicine Prize merkittävästä työstä masennuksen mielenterveyshäiriön tutkimuksen ja hoidon kehittämisessä. Ja hän väitteli 80-luvun lopulla. Ja väitöskirjassa hän totesi, että itsemurhan tehneestä suomalaisesta, niin muistaakseni noin 2/3 oli kohtalaisesti tai vaikeasti masentuneita, eli selvä masennusdiagnoosi, ja heistä hyvin pieni osa sai asianmukaista hoitoa. Tämän väikkärin jälkeen sitten niin on paljon tehty, että on tullut erilaisia STM-mielimaasta-hankkeita ja muita, että on pyritty tähän vaikuttamaan. Ja mahdollisesti sitten näidenkin myötä niin nämä itsemurhaluvut on pudonnut Suomessa kyllä onneksi aika lailla siitä, mitä ne oli niihin aikoihin. No sitten mä puhun havainnoivista vaikuttavuustutkimuksista, kun tähän arkivaikuttavuuteen tarvitaan tietoa havainnoivista tutkimuksista erityisesti. Et toi esimerkki tästä alaselkäkivun hoidosta, niin se oli tehty tavallisilla
Helsingin kaupungin työterveyshuollon akuuteilla alaselkäkipupotilailla, että se voisi antaa tietoa siitä, ja se on ajateltu varmaan tuovan yleistettävyyttä siihen, mutta että se on ollut yksi tutkimus silloin, joka on antanut niin kuin tämmöisen yleisen arvion siitä, että vuodelepo on todellakin haitallista. Mutta me tarvitaan myöskin semmoista jatkuvampaa tietoa, niin kuin tässä on jo tullut ilmi, niin siitä, että minkälaisia potilaita, miten hoidetaan ja minkälaisiin tuloksiin. Vertaiskontrolloidut kokeet on uusi käsite. Siis satunnaistetut kokeet kohdistuvat tuohon näyttöön perustuvaan lääketieteen kautta tietoa, ja nämä taas sit liittyy tuohon vertaiskehittämisasiaan. Uusi käsite, se kattaa kaikki havainnoivat vaikuttavuustutkimukset. Se on vielä ilmestymättä, tulee ehkä ulos Annals of Medicinessa noin kuukauden kuluttua. Ja näillä vertaiskontrolloidulla kokeilla voidaan selvittää toisaalta kliinisen työn vaikuttavuutta, siis hoitoketjujen vaikuttavuutta tai jopa yksittäisten interventioiden vaikuttavuutta pyrkiä selvittämään, tai sitten itse järjestelmään kohdistuvien toimenpiteiden vaikuttavuutta. Ja lähtökohta on se, että ainoastaan samankaltaisia potilasryhmiä vertailemalla voidaan saada järkeviä asetelmia. Havainnoiville vaikuttavuustutkimukselle ei ole aiemmin julkaistu määritelmää eikä laadunarvioinnin kriteeristöä. Ja nyt tässä on luotu sitten kriteeristö, jota mä testasin johtavissa lehdissä julkaistulla artikkeleilla. Valitsin 5 kliinistä, 5 järjestelmätason tutkimusta tuoreista artikkeleista ja totesin, että niissä oli menetelmällisiä heikkouksia, joita olisi mahdollista hyvällä suunnittelulla välttää, ja toisaalta niin sen kaltaisia heikkouksia, jotka pitäisi tulkittaessa tuloksia huomioida ja diskutoida. Eli mä tein siitä tämän kaltaisen Excel-lakanan, josta näkyy nyt vasen yläkulma, ja siinä on ylhäällä sitten nämä itse artikkelit ylärivillä, ja sitten vasemmassa sarakkeessa mä aloitin tutkimuskysymyksestä ja tutkimusasetelmasta, sitten tuli valikoituminen ryhmiin, joka on havainnoimistutkimuksissa iso asia. Satunnaistetussa tutkimuksessa voidaan valikoitumisesta huolimatta arpomalla ryhmiin niin päästä vertailukelpoisiin ryhmiin. Mutta silloin, jos on havainnoiva asetelma, niin valikoituminen voi tuottaa sairaalaan A erilaisia potilaita kuin sairaalaan B. Sitten nämä perustiedot potilaista ja sitten prosessitiedot ja tulosmuuttujat ja sitten tilastoanalyysit, jotka on monasti niin mutkikkaampia kuin satunnaistetussa tutkimuksissa. Eli täällä tämä jatkuu tämä noin 40 kohdan verran sitten toi vasen sarake. Vertaiskontrolloidut kokeet täydentää satunnaistettujen vaikuttavuustutkimuksen tuottamaa näyttöä. Ja hoitojärjestelmään kohdistuvia toimenpiteiden vaikuttavuutta voidaan usein selvittää ainoastaan näillä vertaiskontrolloiduilla kokeilla. Eli tässä kuvassa näkyy kaikki vaikuttavuustutkimukset mielestäni, mitä voi olla. Satunnaistettu koe on täällä alhaalla, ja mä näytin yhden selittävän kokeen, eli sen polven nivelkierukkarepeämä leikkaustutkimuksen, ja sitten käytännön kokeen, joka oli toi akuutin alaselkäkivun hoidon vaikuttavuus. Ja nyt mä kerron sitten näistä vertaiskontrolloiduista kokeista, joissa voi olla kliinisiä vertailuja tai sitten järjestelmä-interventiovertailuja. Aloitetaan kliinisistä vertailuista ja hoitoketjuvertailuista. EuroHope-hanke on meidän yksikön vetämä hanke, Unto Häkkisen vetämä hanke, ja tässä on julkaistu aivoinfarktin hoitoketjun vaikuttavuudesta tutkimus, 6 maan vertailu ja vuoden mortaliteetti Unkarissa 31%, Suomessa ja Ruotsissa 20%, pienin Italiassa, josta oli Torino ja Rooman alueet käytettävissä, noin 16%. Kaikissa maissa niin suuria alueellisia eroja kuolevuudessa, Unkarissa jopa 14% eroja. Ja tässä näkyy sitten
grafiikkana tämä sama asia, eli Suomi ja Ruotsi aika samankaltaisia vasemmalla oikealla. Unkarissa synkin tilanne ylivoimaisesti. Nämä on ikään sukupuolivakioituja. Ja sitten Skotlannissa toiseksi synkin tilanne. Näihin vertaiskontrolloitujen kokeiden järjestelmätason vertailuja. Tämä on minusta hurjan mielenkiintoinen asia. Tässä on siis kysymys siitä, että ei vaikuttavuutta voida edistää pelkästään kunnolla, pelkästään kliinisin toimenpiteen, vaan luomalla järjestelmät ja rakenteet, jotka mahdollistaa sen, että on mahdollista sitten hyvällä kliinisellä työllä päästä parhaisiin mahdollisiin tuloksiin. Järjestelmän rahoitus, se mitä sote-uudistuksessakin kerettiin jo vähän hakea, korvausjärjestelmä ja kannustimet, järjestelmän organisointi, jota ensin ryhdyttiin hakemaan, käytettävissä olevat voimavarat, säädökset, laitasetukset ja muut vaihtoehdot. Tässä nyt yksi esimerkki organisointiin liittyvästä asiasta, eli kuntoutusosaston perustamisen vaikutus lonkkamurtumapotilaiden hoitotuloksiin. Ja 2006 Lahden kaupunginsairaalaan perustettiin moniammatillinen ortopedinen kuntoutusosasto lahtelaisille, mutta ei muille päijät-hämeläisille, jotka meni keskussairaalan ortopediaosastolta sitten sinne omaan kuntaansa. Ja selvitettiin perfect-indikaattoreen ja siis vertailualue oli muu Päijät-Häme ja muun Suomen alue, mutta erityisesti muu Päijät-Häme, koska he tulivat sieltä samasta keskussairaalasta alun perin, saivat samanlaista hoitoa siellä. Lahtelaisten potilaiden kotiutuminen oli nopeampaa, vuoden hoitopäivien määrä oli pienempi ja kustannukset oli pienemmät. Eli tämä demonstroi sitä, että kun meidän tavoite on medisiinassa parantaa hoidon vaikuttavuutta, niin me ei voida tyytyä pelkästään siihen, että me ollaan mahdollisimman hyviä sillä omalla erikoisalallamme, vaan meidän pitää pyrkiä vaikuttamaan siihen, että ne edellytykset, organisaatiot, järjestelyt, joissa me toimitaan, on sen kaltaisia, että potilas saa mahdollisimman vaikuttavaa hoitoa. Johtopäätökset tästä Lahden työstä, eli nämä perfect-indikaattorit soveltuivat ja sitten tämä substanssijohtopäätös, eli että tämä organisoitu toiminta voi lisätä hoidon vaikuttavuutta, kykenee lisäämään hoidon vaikuttavuutta. Sitten johtopäätökset näistä ylipäätään näistä vaikuttavuustutkimuksista, eli RCT on tuttu käsite jo runsaan 60 vuoden takaa. Nyt on uusi käsite, se on BCT, ja vaikuttavuustutkimukset on joko RCT:tä tai sitten ne on BCT:tä, jompaa kumpaa. Satunnaiset kokeet on luotettavuudeltaan ylivoimaisia. Yleistettävyys voi parhaimmillaan olla universaalia, eli ne voi olla erittäin yleistettäviä silloin, jos ne tämmöinen ideaaliolosuhteissa oleva satunnaistettu tutkimus ei osoita mitään vaikuttavuutta, niin silloin kyllä todella kyseenalaistuu, että voiko se sitten vaatimattomissa oloissa olla. Ja sitten toisaalta satunnaistetut tutkimukset joissain tapauksissa, jos ne on tehty tavallisissa oloissa ja voidaan olettaa, että se hoito on samankaltaista muuallakin, niin ne voi olla yleistettäviä. Useimmiten ne on kuitenkin yliarvioi hoidon vaikuttavuutta. Vertaisarvioidut kokeet voi arvioida koko hoitoketjun toimintaa. Ja sitten mä olen kursiivilla laittanut, että niiden merkitys on suuri hoitojärjestelmään kohdistuvien toimenpiteiden vaikuttavuuden osoittamisessa. Tämä on kursiivina sen vuoksi, että mä olen havahtunut siihen, että kuinka iso asia tämä on, tämä hoitojärjestelmä hyvän vaikuttavuuden edistämisessä. Ja myöskin siihen, että näyttää siltä mun vielä aika pienen seurantaajan aikana, että verrattuna siihen, että miten niin kuin lääketieteelliset erikoisalat seuraa omaa tieteellistä kirjallisuutta, johtotehtävissä olevat henkilöt eivät näytä seuraavan ollenkaan samalla lailla omaa tieteellistä kirjallisuutta aiheesta, jotka on ihan olennaisia johtamisen kannalta. Esimerkiksi mikä on integraation vaikuttavuus. Ja nyt on ajettu integraatiota
Ja se kuulostaa hyvältä ja voi olla hyvä, mutta siitä on ainakin 3 järjestelmällistä kirjallisuuskatsausta tehty ja mä en ole nähnyt viitattavan niin asiantuntija, mutta tällaisia ajatuksia on tullut. Mun mielestä nämä vertaiskontrolloidut kokeet tulee priorisoida korkealle ja niiden tuottamia tuloksia pitää aktiivisesti käyttää päätöksenteossa. Ja ehkä jos otan tuon takaisin, että mä en näe, että tässä on, mun mielestä tässä ei pidä erottaa näissä vertaiskontrolloidussa kokeissa lainausmerkeissä akateemista tutkimusta, lainausmerkeissä käytännön tarpeita. Eli mä oon kuullut sellaisia argumentteja, että joo, että ne on niin kuin akateemisia tutkijoita, että ne asettaa riman niin korkealle, että meille riittää vähempikin. Ei ole mun mielestä akateemista tutkimusta, tietoa eikä käytännön tietoa, vaan on tietoa. On luotettavaa tietoa, on epäluotettavaa tietoa, siltä väliltä. Aina kaikki tieto on tietysti epävarmaa. Mutta mun mielestä haluan tuoda sen esiin, että mun mielestä tällainen ymmärrys pitäisi olla silloinkin, kun katsotaan ei-akateemista tietoa ja hyödynnetään sitä päätöksenteossa. Sitten johtopäätökset, eli henkilöstön hyvä osaaminen on minusta välttämätön vaikuttavalle potilaan hoidolle. Et ilman osaamista niin minun mielestä vaikuttavuus tai kustannusvaikuttavuus ei ole mahdollisia, ei ole edes kuviteltavissa, että sellaista on ilman osaamista. Näin mä ajattelen. Ja kyky tarjota hyviä palveluita haavoittuville potilasryhmille voi edellyttää erityisosaamista. Ja mun mielestä niin kaikkien tahojen ykkösprioriteetteja tulee olla osaamisen ylläpitäminen ja lisääminen. Sen verran ehkä tästä sanon, että jos esimerkiksi todetaan, että jossain randomoidussa trialissa niin vaikuttavuus on huikean hyvää, sitten todetaan, että jossain se on sitten pienempää käytännössä, niin mikä johtopäätös pitäisi tehdä? Pitäisikö tehdä se johtopäätös, että kun me ollaan näin huonoa, niin lopetetaan koko homma? Vai pitäisikö tehdä se johtopäätös, että me pyritään parantamaan osaamista? Että me tullaan lähemmäksi sinne sitä tasoa, joka on osoitettu, että se on niin kuin saavutettavissa ajateltavaksi vaan. Ja sitten ajantasainen tieteellinen näyttö tulee huomioida ja mun mielestä on tärkeää, että se johtaa muutoksiin hoitokäytännössä. Viittaan tuohon esimerkkiin tästä polven nivelkierrukkaleikkaustutkimuksesta. Ja mä näen asian niin, että päävastuu sit vaikuttavuuden osoittamisesta on hoitomenetelmien tarjoajilla ja maksajatahoilla. Useimmille meistä tämä on itsestäänselvyys, mutta semmoistakin välillä kuulee, että kun te olette tutkijoita, niin jos väitätte, että ei ole vaikuttavuutta, niin selvittäkää se. Meiltä meni 10 vuotta tuossa polven nivelkierrukkajutussa. Ei ole kohtuullista edellyttää sitä joltakin muilta kuin niiltä, kun itseltä, jos itse sitä tarjoaa tai on maksamassa siitä, näin ajattelen. Näyttöön perustuva lääketieteen näkökulma pitää laajentaa myös heikommassa asemassa oleviin. Ja hoidon laatu pitää dokumentoida ja tietoa hyödyntää. Ja tiedon luotettavuus tulee varmistaa, tai sitä tulee niin kuin sen pätevyyttä tulee arvioida ja kehittää, parantaa. Ja vertaisarvioinnin kehittämisen tulee olla säännöllistä toimintaa. Heikommassa asemassa olevat ryhmät tulee huomioida erikseen. Ja sitten vielä 2 lopetusslaidia, eli nämä on 2 tutkimusgenriä vaikuttavuudessa, satunnaistetut kokeet ja vertaiskontrolloidut kokeet, RCT, BCT ja sitten käytännön johtopäätös. Eli mä näen niin, että kaikki nämä 4 tasoa tarvitaan vaikuttavuuden lisäämiseen. Ei riitä pelkkä näyttöön perustuva medisiina. Jos ei ole riittävästi osaamista, niin ei se näyttöön perustuva medisiina voi toteutua esimerkkinä. Ja pitkään tätä mietittyä, niin mä oon myös nähnyt näin, että nämä riittää, että muuta ei tarvita. Mutta nämä 4 tasoa tarvitaan. Kiitoksia. Kiitos, on kattava esitys. Kysymyksiä.
vaikuttanut kaikki ihan totaalisesti hiljentänyt yleisö. Mielellään kuulen kommentteja ja mulla oli tämmöisiä väittämiä tässä, josta mielellään kuulen vastaväitteitä. Ja mukava olisi, jos tulisi semmoista ihan välitöntä vapaata keskustelua. Huono väittämään vastaan, kun mä pitkälti samaa. Oikeastaan se, mikä hämmästyttää, on, että nämä ovat niin selkeä nämä asiat ja tosiasioita, että me tarvitaan tämmöistä arkivaikuttavuuden tutkimusta, me tarvitaan tämmöisiä vertaistutkimuksia ja kaikkea semmoista, että miksei me niitä kunnolla tehdä, minkä takia se tutkimuksen tekeminen on niin hidasta ja vaikeaa, ennen kaikkea sairaanhoitopiirit ja terveydenhuolto yleensä satsaa sen verran huonosti. Että se jää nimenomaan se tutkimus vaan näille asiasta innostuneille tutkijoille, että miksei me saada sitä todellista käytäntöistä suuntaa silloin, että sen, joka hoitoa tarjoaa, niin sen pitää osoittaa, että se on vaikuttaa. Voisin tuohon kommentoida, että ainahan nämä on pitkiä prosesseja ja toi näyttöön perustuvan lääketieteen tie on ollut nyt ainakin 25 vuoden mittainen, mutta että siinä on saatu hyviä tuloksia ja silloin 90-luvulla niin hyvin voimakkaasti kritisoitiin muuten kuin lääketutkimuksen puolella niin aika usein sitä, että arvotaan potilaita. Se on niin kuin poistunut. Nyt tulee sitten sen myötä, että toi lumekirurginen tutkimus osoitti, että ei ole vaikuttavuutta, niin nyt on tullut sitten kritiikki, että ei ainakaan saa lumehoitoon arvoa. Eli löytyy näitä kritiikkejä kyllä edelleenkin, mutta se on niin kuin vähentynyt. Että se on niin kuin ajan myötä se näyttöön perustuva lääketiede on tullut paremmin hyväksytyksi. Ja mä uskoisin, että tämänkin kohdalla on vähän sama asia, että tämä vie aikaa. Mutta mä toivoisin, että se satsaus nyt tästä olisi nyt tähän arkivaikuttavuuden arviointiin, siis tuohon kahteen ylimpään tasoon, eli suoriutumisen arviointiin ja sitten siihen muilta oppimisen arviointiin, kun on vertailukelpoista tietoa. Eli meillä on hyvä infrastruktuuri jo olemassa tuon näyttöön perustuvan lääketieteen kohdalla, mutta että me tarvitaan sitä tietoa, mikä on se välittömästi niin kuin potilaaseen liittyvää tietoa, niin sitä me tarvittaisiin. Sitten mä ajattelen, että toinen asia on kyllä se, että tässä mä olen ehkä vähän dilettantti, mutta kun en ole mikään johtamisen asiantuntija, mutta että mulle on tullut niin kuin semmoinen käsitys, että johtuen tiukoista budjeteista, niin se terveydenhuollon johdossa, niin se budjetin pitävyys on niin kuin se joka jellaa ja muuhun ei ehkä tahdo riittää oikein sitten paukkuja ja huomiota. Ja kenties ei ole vielä niin kuin huomattukaan sitä asiaa, että ne päätökset, jotka koskevat jotain organisaatiota, niin ne voi merkitä samalla lailla kuin kliiniset päätökset, ne voi merkitä potilaan elämää ja kuolemaa. Esimerkiksi lonkkamurtumapotilaan kohdalla, jos se järjestelmä ei toimi, niin varsinkin hauraimmat ja muistihäiriöiset potilaat menehtyy. Mutta kun sitä potilasta ei tarvitse katsoa silmiin tai ei, en mä sano tarvitse katsoa, mä en halua olla yhtään ironinen tässä, mutta kun se potilas ei ole siinä läsnä, niin sehän ei ole tietenkään näkyvissä. Mutta mulla on semmoinen tuntu, että ei vielä ihan ymmärretä, että nämä isot vaikuttavuuspäätökset tehdään monasti sitten silloin, kun tehdään näitä organisatorisia päätöksiä tai jätetään tekemättä. Ja yksi tekemättä jättäminen voi olla se, että ei niin kuin luoda mahdollisuuksia resurssoida tämmöistä arjen vaikuttavuuden arviointia, jolloin se tietämättömyyden taso niin kuin säilyy yhtä samankaltaisena sitten hamaan tulevaisuuteen, ennen kuin sitten joskus mennään sille tielle, missä
minne ruotsalaiset lähti jo ehkä, oliko se peräti 74 siellä ensimmäinen kliininen rekisteri, että en ollut vasta kuin kandi siihen aikaan, eli se on joskus hyvin kauan sitten. Eli jotenkin tämmöisiä asioita mä ajattelisin, että tässä voisi olla, mutta kyllä mä olen täysin vakuuttunut, että se muutos tulee sitten pakosti, että sitä ruvetaan niin kuin huomaamaan ja puhe siitä, että me ei tiedetä oikein paljonkaan, että mitä tavallisille potilaille tapahtuu, niin uskaltaako sitä paljon tällaisen luentosalin puolella sanoakaan. Mä kuulin, että tää lynksillä tämä voi mennä vaikka mihinkä lynksin kautta, mutta se on tietyllä lailla aika hätkähdyttävää. En tiedä. Kyllä uskon, että paine tulee kasvamaan semmoiseksi, että nämä vääjäämättä tulee sitten nämä arkivaikuttavuusasiat niin kuin voimakkaammin esiin. Ja täällähän istuu muun muassa neurokirurgi Ville Leinonen, joka tuolla taempana, joka on selkärekisteriä, kirurgista selkärekisteriä ansiokkaasti tähän taloon kehittänyt. Ja täällähän on myöskin tekonivärekisteri. Tällaista toimintaa on paljon, mutta kuinka paljon se on sitten ihmisten niin kuin oman aktiviteetin ja puurtamisen kautta tulevaa, kuinka paljon sitten sitä todella resurssoidaan, niin mä uskoisin, että se suhde voisi olla parempi kuin mitä se tässä maassa yleisesti on, menemättä nyt mihinkään yksityiseen tapaukseen. Kyssähän on ottanut itse asiassa Suomessa ihan johtavan roolin tässä vaikuttavuuden seurannassa ja satsannut siihen ihan kunnolla. Kyssissä seurataan 15D-tarjolla vaikuttavuutta muutospotilassa. Tällä hetkellä 14 potilasta. Ja siihen on ihan kunnolla satsattu rahallisestikin ja Kyssyn ensimmäinen yliopistosairaala Suomessa ja varmaan yliopistosairaalasta, joka niin näkee sen, että ei tätä tietoa tule ilmaiseksi, eikä se voi olla vain innokkaiden harrastelijoiden tuottamaa tietoa, vaan se on sairaalalle tärkeää tietoa ja siitä täytyy olla valmis maksaa. Tässä oli tämä Exoten toimitusjohtaja Pentti Itkonen, niin hän yhdessä seminaarissa hiljan sanoi, että hänen mielestään tämä tulee olemaan kyllä tulevaisuuden asia, jopa ihan niin kuin business mielessäkin, että tarvitaan sellaista tietoa, joiden perusteella voidaan sitten päätöksiä tehdä ja ohjata toimintaa jopa siihen mittaan, että sitten laitteet ja tämmöiset niin kuin hard data niin jää vähemmälläkin merkitykselle. Tämmöisen ajatuksen hän esitti, joka menee hiukan syrjään tästä, mutta mahdollisesti kertoo siitä, että kuinka tärkeistä asioista tässä on kysymys. Yksi näkökulma siihen. On 2 minuuttia aikaa vielä kysymyksiä. Jos ei kukaan sano mitään, niin siis tämä tämmöinen value-based healthcare, tai se, että ruvetaan maksamaan vaan siitä arvosta, minkä terveydenhuolto tuottaa, niin sehän vaatii nimenomaan tämmöistä arkivaikuttavuuden omasta seurataan eli vasemmat mittareilla ja varmasti se täytyy olla jossain vaiheessa menossa. Ei se ole mitään järkeä, että maksetaan polvitoimenpiteistä, jos kappaleen määrinnäyssä ei tuota yhtään. Tässä viimeisessä Optimin numerossa, joka ilmestyi eilen, eli terveys- ja sosiaalitalouden uutiskirja löytyy Googlaamalla, joka on meidän yksikön uutiskirja, niin siinä Mats Brummels, joka on Karolinska-instituutissa ja nyt ja ollut siellä Ruotsissa pitkään, niin hän kirjoitti siinä, että Ruotsissa on sekä tekonivelkirurgiassa että myöskin selkäkirurgiassa, niin osa kustannuksista sairaaloille tulee siinä, että kuinka vähän tulee komplikaatioita. Se koski tekonivelkirurgiaa ja polvikirurgiassa peräti niin, että
että siinä muistaakseni 10% tulee korvauksista siinä, että potilaat kokee itsensä vuoden kuluttua paremmiksi. Mutta siellä on käytössä tällaiset kliiniset rekisterit, jotka niin kuin, mihin Risto tuossa viittasi, se edellyttää, että on olemassa sellainen tieto, johon se voidaan perustaa. Ne kokemukset näyttää hyviltä. Et siellä toki sitten seurataan myöskin sitä, ettei se johda sitten vinoutuneeseen indikaatioasetteluun, jo näyttäisi, että ei johda. Että kaikessa tällaisessa sitten, jos ruvetaan maksamaan bonuksia jostakin asioista, niin täytyy tietysti olla huolellinen, mutta toisaalta sitten sehän on se, mitä terveydenhuollon pitäisi pyrkiä tuottamaan, että mahdollisimman paljon vaikuttavuutta ja mahdollisimman harvoilla ja vähillä haitoilla. Okei, meillä on aika täynnä. Kiitoksia oikein paljon Antti ja siellä paikalla olevalle ja videoyhteyden välityksellä luetaan seuranneelle yleisölle. Meillä on seuraava suunnilleen kuukauden kuluttua, silloin Päivi Tikkanen puhuu omista tutkimustuloksista. Okei, kiitos. Kiitos.